Tässä sitä nyt ollaan aloittelemassa uutta Villi ja Vapa-sarjaa. Eli tässä sarjassa mä käyn 7 eri tyypin kanssa tekemässä 7 erilaista kalastusretkeä. Ja tässä ensimmäisessä jaksossa sain vieraaksi Tunturijärvien Kauhun, makkarapenuroiden mestarin Mehtä Mikon. Nykyään voi leimata vielä siihen kylkeen TV:stä tuttu merkin. Kaikenlaista sitä tapahtuu kyllä. Hauska olla täällä. Me mietittiin sun kanssa, että kaksi yötä me saatiin tähän leivottua yhteistä aikaa. Mietittiin, että lähdetäänkö tekemään joku tonne lähemmäs kotiseutuja pikkasen pienemmällä effortilla, mutta sitten päädyttiin, että kyllä me lähdetään siihen, mikä on se kaikkein... Mikä on parasta? Tuonne! Kaikkein parasta ja ehkä vielä ominta. Ei välttämättä se, että löydetään sitä punavatsasta, vaan se, että etsitään sitä. Kyllä. Nyt lähdetään niinku tutkimusmatkalle täysin uusille kalavesille tuonne. Jospa sieltä sitä punalihasta löytyisi, se olisi kuitenkin ajatus tässä. Jep, eli taimenen ja raudun perään lähdetään. Tämän päivän suunnitelmakaan ei ole ihan vielä selvillä, että jäädäänkö tuohon lähemmälle järvelle vai noustaako toi aika hikinen nousu suoraan tuonne tunturiin. Katsotaan miltä sitä tuntuu. Aika näyttää. Ei muuta, lähdetään liikkeelle. Nyt mennään. Viime vuonna toteutin pitkäaikaisen haaveen tehdä sarjan kalaretkiä vaihtuvien vieraiden kanssa Etelän kansallispuistoista aina pohjoisen tunturivesille saakka. Villi ja suunnitelmaani lähtivät mahdollistamaan viehe- ja varustepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin, Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku, sekä Lapland Hotels, joka palvelee vaeltajia ja kalastajia ympäri Pohjois-Suomea. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarja. Tervetuloa mukaan seikkailuun. Olisiko juomatauon paikka? Siinä on sopivat kivet. Maisemahan on hieno, me ei vaan nähdä sitä. Se on mukava tämmönen kevyt kesäsaje, niin ja ihan niin kuuma nousta ja vaikka hikkoilee, niin ei näe, että kuinka paljon. Aistin ilmassa hieman kosteutta. Joo, vähän on linssikin märkä. Täällä me ollaan pisaroiden välissä. Tuolla näkyy taustalla se järvi, jota harkittiin ensimmäiseksi leiripaikaksi. Mutta sen verran sateista oli ja se ehkä näytti aika matalalta se rantakin. Et todettiin, että käydetään tää sade nyt kävelyyn. Vaikka vähän jääkin maisemat ehkä nyt näkemättä, mutta takas tullessa me on varmaan tästä suurin piirtein samaa reittiä painella. Sitten nähdään miltä tällä näytti noin niin pidemmällä mittakaavalla. Hieno toi pilviharja. Helppoa ja kevyttä. Joo, katso mihin astut, paitsi en kyllä näe yhtään, mutta suurilla ne valtamerilaivatkin heillä.
Telttapaikat vähän vähissä. Ei mitään ensiluokkaisia tontteja, mutta yritetään. Aamulla voi olla selkä vähän jumissa, mutta se on semmoista. Pitää vähän nähdä vaivaa kuitenkin sen rauvun eteen. Mutta nyt ollaan täällä vähän niinku kohteessa, tai ei edes vähän niinku vaan ollaan. Tää on ensimmäinen järvi tästä järvirykelmästä, johon me tähtäiltiin. Ja nyt on pikkasen vesisumun takana, ei oikein näe vastarantaakaan, mutta karu järvi, muuta ei pysty vielä sanomaan. Minä laitan teiltä ehkä tuo. No siinähän on somaläntti. Et mä hukkään kääntämään kylkeä. No niin, teltat on laitettu pystyyn. Tuplafilma. Teltat on laitettu pystyyn. Ei semmonen niinku ideaali leiripaikka, mutta tän paikan mittapuulla niin oikein hyvä. Saatiin 2 telttaa pystyyn. Joo, tervetuloa tänne matalaan majaan. Niin oikeastaan näytään sinne vesisotteeseen. Ei mennä niin montaa. En mä kehtaa tulla sisällä. Joo, mutta eipä tänne lähdetty telttailemaan, vaan rautua pyytämään. Nythän siis tänään on jo sen verran myöhä ja sadekin on semmonen, että ei ihan hirveästi innosta enää tähän yölle lähteä kalaan, niin käytetään voimat huomiseen ja lähdetään silloin täysillä kalaa, mutta etkö mitä ota vielä enemmän kuin raudun ja taimenen kalastusta? Löytyykö se täältä? Se löytyy sieltä. Näytetään sitten. Mehtä Mikon makkaraperunat huomenna menuusa. Jäi. No ihan. Palaamme huomenna. Kyllä se maistuu. Ei muuta. Hyvää. Aamu on täällä jo valjennut tämmöisenä aika sumuisena. Tuossa oli eilen järvi. Ei näy enää. Naapuriteltasta tuolta ei vaan kuulu vielä elämää ja rauduthan ei odota. Mennäänpä kahtoon. Taifuuni! Ei mitään. Taifuuni! Tällä tippuu tavarat katosta. Huomenta vaan. Huomenta. Näkyykö siellä järvi? No en mä oo varma ihan missä suunnassa se on. Se leikkää valakosta joka suuntaan. Onko vielä? On. Ai, ei kirkastunut vielä. Kellä kivipeltoa ollaan. Ei saa kamoja kuivaksi siis vielä. Ei tarvi haaveilla. Ois voinut kuitenkin niitä kahluhousuja tarvita. Kyllä se menee märille. On tosi hyvän näköinen tuo ranta kyllä. Ja ihan niin kuin olisin molahuksen kuullut tuolta järvestä. En mene vannomaan, mutta kyllä siellä kallaa. Lähinnä viittasin kahluhousiin, sen verran paksu tää sadesumu tässä. Että Joo. tästä pääsis kahlaamalla läpi paremmin. Niin, ihan sinne asti. Joo. Ei tästä paljon puutu, että rautu ui vastaan täällä kun kävelee. Noniin. Nyt homma lähtee varsinaisesti käyntiin. Lähdetään punalihasen perään järvelle, joka on eilisen tiedon mukaan Todennäköisesti tuossa suunnassa noin 70 metriä, jos sitäkään, mutta sitä ei näy. Lähdetään nyt lusikoilla liikkeelle, Jämtlandin lusikat molemmilla. Katsotaan sitten millä lähdetään tätä päivää rakentamaan, jos näihin ei rupea puremaan. Joo, ei kyllä mä ite yleensä tykkään lusikalla lähteä liikenteeseen. Se kuitenkin uppoaa ihan sopivasti. Joo, ja Rauta ei välttämättä pinnasta löydy. Saa heittopituutta. Kyllä, justiinkin se. Tuohon suuntaan. Joo. Eka heitto uudessa paikassa. Aina jännittää. Sitten
vaan oottamaan sitä maagista hetkeä kun lisää. Ei ollut hirveän syvä, mä annoin mennä pohjaan. Joo, ei ollut niin hyvä mitä oli oottanut. On sellainen tunne, että hetkenä minä hyvänsä täräjää. Se on aina tässä alussa, mutta sitten kun tunnin pari kalastaa tyhjää, niin alkaa se epätoivo iski. Mutta nyt kun meillä on lyhyempi reissu, niin pitääkö niinku tunneskaalakin mennä nopeammin, että siihen ei tunti pari, vaan se on vartti. No se. Tiivistetään Se kala maistuu pannulla paremmalta, kun siinä on vähän semmoista epätoivon kyyneltä vuodatettu mausteeksi. Ehdottomasti. Se on aivan eri homma. Eri homma silloin vähän joudut näkee vaivaa kiivetä tänne korkealle. Ei saatu kalatili auki tosta leirin lähirannasta ja käytiin pikkasen kiertämässä rantaviivaa eteenpäin, niin näytti sen verran matalalta, että laitettiin tehdä niin, että tultiin tähän syömään tähän teltoille ja sitten lähdetään tekemään pidempi päiväretki. Ja niin kuin linssistä ehkä näkyy, niin pikkasen on kosteutta päässyt kameran sisään. Et ei ole ihan kaikkein helpoin kameroillekaan tää kuvauskeli, mutta sä olit Mikko tilannut sääennuste. Joo, minä satelliitin kautta tätä pyysin, niin kyllä se niinkö väittäisi, että parin tunnin päästä niin voisi selkiytyä ja sitten on puolipilvistä koko loppupäivä. Jos se vaan tänne tunturien väliinkin tämä ennuste löytää, niin tuo näyttää kyllä ihan hyvältä. Millä sä sen siis tilaat? No siis tää on tämmönen GPS-kapula, mikä ottaa yhteyden tuonne satelliittiin ja siitä kulkee niin tekstiviestit ja sähköpostikin ja sitten tässä on tämmönen sääennusteen tilausmahdollisuus, tämmönen niin sanottu InReach-laite. Eihän sillä pizzaa pysty tilaamaan. No sitä en ole vielä kokeillut, mutta kyllähän tosiaan kun viesti lähtee, että jos tuohon paikalliseen pizzeria heittäisi viestiä, että lähtisikö sieltä joku kapuamaan tänne tunturiin vai tulisiko jopa helikopteri? Mulle meat lovers ilman sipuli. Selvä homma, laitetaan listalle. Tää sullekin pari. Nyt oli ilmeisesti jonkunlainen suunnistuskämmi. Piti kaivaa kameraa esille. Että kauhean pitkälle tämä järvi jatkuu. Että kylläkään me ollaan jo seuraavalla, niin on kohta kierretty tämä ympäri. Mennäänkö me jo vastarantaan? Sattuu sitä paremmassakin seurassa. Ei täällä sumussa oikein nähnyt mihin mennä. Uskomatonta. Ei ihme, kun löydettiin syvempi ranta, kun ollaan täällä vastarannalla. On kohta kierretty kuule tämä koko järvi. Oikeesti. Tää on vielä aika iso järvi. Ui kauhi. Tuollahan meillä on leiri jossakin. On tullut täältä sitten ja se on ollut se joki, mikä me ylitettiin, niin me ei ole sitä pitänyt lähteä joki seuraamaan. Niin. Ei kauan. Joo, ilman kun se oli vähän outo, että no miten täällä näin iso joki tulee tuolta. No. Hiestä olisi voinut päätellä, että ollaan liian pitkään kävelty. Joo. Mä luotin suhun, mä en uskaltanut älähtää mitään, kun mä ajattelin, Mäkin luotin pakko muuhun. se on kohta tullassa. Joo, näin se vaan tämä ei se ole helppoa tässä sumussa näköjään. Tätä ei tarvitse sitten loppuvideo editoida tämmöstä kämmiä. Joo, tää jätetään pois. Mitä me nyt tehdään? Jäädäänkö tähän kalastaan vai lähdetäänkö sinne alkuperäiseen? No katsotaan, heitetään muutaman kerran ja lähdetään sinne mihin yritettiin. Ja äsken me puhuttiin, että harmi kun täällä olisi ollut niin hyviä leiripaikkoja. Niin, kyllä. Niin ei me tosiaan tänne asti oltaisi tultu kuitenkaan. Ole hyvä vaan. Eipä mitään. Kun täällä ei tuulekaan, niin ei huomaa sitä, että tuuli on eri tuuli. Et pystynyt auringostakaan suunnistamaan. Ei onnistu. Joo, ei koskaan näin pahasti lähtenyt
kiertää ympyrää. Tuolla ton Pikkujoen päässä näkyy paikka, mistä tultiin jokunen aikaa sitten yli. Usvassa tai Sumussa tultiin tuolta, käveltä ja jatkettiin tuonne matkaa. Ja nyt kun on parempi näkyvyys, niin nyt melkein näki tän pienen välijärven, mihin me yritettiin tähdätä. Mutta silloin ei ollut kyllä mitään toivoa nähdä, ja kun ei sillä hetkellä tullut tajuttua niinku kartasta tai kännykästä tai mistään tsekata. Joo, mä katsoin aamulla karttaa, että no tässä menee semmonen pieni puro, että se on tuossa kun ylitistä, että no tämä on varmaan se. Taas oli vähän liian optimistisesti kuvittelin olevansa jostakin muulla. Mehtä Mikon eräopaspalveluthan laskuttaa tuntitaksalla, niin sen takia nämä tämmöiset ketullenkit niin ei välttämättä ole viimeinen tällä viikolla. Katsotaan mitä tätä vielä tulee. Ei oo esteettömiä nää rannat. Katsotaan päästäänkö tuomiovuorille. Alkaako sormus jo painaa? Vähän ahistaa tuolla. Se on se ensimmäisen tärpin tai kalahavainnon odotus. Niin se on samalla aika kutkuttavaa, mutta ei se nyt ehkä stressaavaa, mutta vähän sellaista, että Apinakas. niin, sais se tulla jossain vaiheessa. Sais havaintoa edes kaloista. Ollaanko semmoisilla paikoilla, missä kalaa voi saadakaan. Oi, kävi. Noniin, Joo, hopia kylki vilaa. kalahavainto. Joo, ei nykäsi, mutta ei tarttunut. Siitä se lähtee. Se on ihan ajan kysymys, että siellä on seuraava tärppi. Toivotaan ainakin. Aika lohdutonta louhikkoa, en ole koskaan tämmöisessä paikassa kävellyt näin pitkästi. Jokaisen askeleeseen joutuu keskittymään, ettei, ja nämä on vielä aika märkiä ton sumun jäljiltä, nämä sateen jäljiltä nämä kivet. Erottuukohan Mikko, se on, taitaa olla tuossa kohta. Askel kerralla! Joo, taas nyt meidän järvirykelmän kauimmaisin kohde. Joo, jos täältä ei tuu rautua, niin sitten me ei saa. Sit näyttää pahalta. Mutta vahva luotto meillä on edelleen. Tai sanotaan, että meillä on luotto. Ei vahvaa, mutta luotto. Joo, täytyy hattuun nostaa sille, joka jaksaa ton muutaman kilometrin rakkakivikon tai louhikon läpi kävellä tänne. Tuossa vähän alkoi jo niinkö miettiä, että no laitko tänne helikopteri. Mä heitän heti tästä ekan kalan. Tippuu apinat niskasta niin, että ropina käy. Tuliskohan aurinko kohta? Joo, kyllä se alkaisi olla se aika. Täytyy sanoa, että on aivan niinku hullun siisti paikka. Mutta vaikea. Vaikea sekä kulkea että kalastaa. Tuossakin on tuommoinen maailman lopun syvä, niin kyllä ei näy pohjaa. Tässä on päästä sinne.
Please kerro mulle, että oot löytänyt kalat. Eikö ole havaintoa? Mutta kesä tänne tuli. Sinä aikana kun lensin tuossa dronella, niin kesä saapui. Mäkin on leirissä. Se oli niin mukava paikka jättää Joo. ja vähän tuulettaa varpaita. Ei tuu helpolla menkalat. Ei. Mutta ei se pitänytkään. Tai no ois se voinut, mutta Ainahan se vois, mutta harvoin se... harvoin se tulee. Sä et ole valinnut helppoa kalaa. Jos jotakin positiivista, niin täällä on oikea kalamies mukaan. Niin ei se aina onnistu muillakaan. Ei ole pelkästään minustakin. Hetkenä menee hyvänsä. Sitten tilanne muuttuu aivan täysin. Kalastamisessa on se hienoa, että se seuraava heitto voi aina voittaa kaiken. Joo, hoida sitä kalastukset. Vähän Ota. liikaa jo luo. Mä otan aurinkoa ja suklaat. Joo, mukava tästä katella kohta, kun valkoiset evänrajat siellä alkaa vilkkua. Kauhiat painaa. Ei, kyllä se näköjään vaatii munkin panoksen. Ei tuu kalasoppaa tänään. Hieno järvi, mutta ei tule kalasoppaa. Tältä järveltä. Seuraavalta tulee. Aivan varma on. Pakko meidän luottaa omaa tekemiseen, kun ei tässä kenenkään muun tekemiseen voi luottaa. No sehän tässä vähän on. Alkaa vähän niinkö se apina kasvaa, että vähintään semmoista kipponin luokkaa, mutta voi olla jo oraankin. Että... hankalaa. No lähdetään palailemaan ja heitellään pikkasen eri paikat tosta alumatkalta ja toivotaan, että aurinko olisi vaikka sitten aktivoinut niitä kaloja. Joo, tää on tämmöstä. Tämmöstä tää usein. Siinä on ensimmäinen kalan havainto. Matikka. On täällä jotakin. Vieläköhän se maistuisi? On niinkö hyvin kuivatettu aina. Sanotaan näin, että onneksi meillä oli jotain muutakin kuin kalanruokaa. Kalanvaraa laskettu meidän ruokaan. No, mulla Kaikkeni yritän. mulla jää syömättä tämä tällä kertaa. Mutta kiitos. Arvostan kyllä panosta. No niin, nyt ollaan saavuttu takas leiriin ja ennen kuin mahdollisesti alkaa uudestaan satamaan ja ennen kuin päästään käsiksi Mehtämikon makkaraperunoihin, niin siitäkin huolimatta, että ei olla saatu vielä kaloihin kontaktia, niin mä ajattelin, että käydään läpi vähän sitä viehearsenaalia, millä mä lähden yleensä tämmöistä Tunturijärven tai Tunturijokien tai erämaajärvien jokien haastetta yleensä taklaamaan. Ja se pitää heti alkuun sanoa, että näin paljon vieheitä ei tarvi omistaa, ei tarvi lähteä näin isolla viehearsenaalilla tunturiin, mutta mulle niitä on tässä nyt ajan saatossa kertynyt. Ja mun viehepakit tälle reissulle, niin kuin monelle muullekin tunturi- ja vaellusreissulle, on Finlandia uistimen vieheitä, joka on myös yksi tämän sarjan mahdollistajista. Eli niitä lähdetään tässä esittelemään. Ja oikeastaan mun tämmönen perussetti sisältää jonkun verran lottolippoja, sitten muutama lusikka ja muutama eri vaapputyyppi. Ja niillä aika hyvin pärjää. Ja oikeastaan voisi sanoa, että jos yksi viehe pitäisi vaan ottaa tunturiin, niin se olisi lottolippa. Oikeastaan lottolipan paras puoli on se, että se ei ole koskaan huonoin, eli se toimii käytännössä aina. Ja se toimii tosi monelle kalalle, oikeastaan sellaista kalaa ei ole, mille se ei millään tavalla toimisi. Mutta jossain tilanteessa totta kai joku muu viehe toimii paremmin. Ja lotossakin vielä on 3 eri kokoa mulla tässä
matkassa ja vielä aika laaja toi väriarsenaali, eli siinäkin on vielä aika paljon varjoimista. Mutta jos lähdetään nyt mainitusta lottolipasta liikkeelle, niin mä oon tähän valikoinut nyt pari 6-grammasta lottoa, eli oikein pientä. Sitten tässä on tätä niin sanottua peruskokoa, eli 9 grammasta ja pari 12 grammasta. Ja jos siitä pitäisi väripuolta miettiä, niin itse valkkaisin ylipäänsä niin kuin viehetyypistä 2 eri värimaailmaa. Eli vähintäänkin jos on 2 vaikka lottolippaa, niin ottaisi niin kuin vähän niin kuin eri päistä. Eli vähän tämmöistä luomuvärisempää, jota ehkä mun vieheissä jossain määrin voisi edustaa vaikka tuo, eli aika tommonen pelkistetty. Tämä nyt ei tietenkään ole luomuväri, tämä mustapunaisilla pilkkuilla, mutta se on kuitenkin huomattavasti pelkistetympi väri kuin sitten vaikka tämä karamellisävy tai tämmönen punainen hile, saati sitten tämä keltainen. Eli ottaisin vähän niin kuin toisesta värityypistä ja toisesta valitsisin toiset. Eli esimerkiksi tästä voitaisiin valita tämmönen, tai valitaan itse asiassa toi karamellisävy. Ja sitten vaikka tämä, joka on meidän reissulla toiminut tosi hyvin, toimii myös ahvenelle erittäin hyvin. Ja jos pitäisi, ja kannattaakin melkein iso lotto ottaa, ihan se lentää pidemmälle ja joskus se saa myös vähän lisäsyvyyttä, uittosyvyyttä siihen, niin laitetaan siihen vaikka tommonen uutuusväri kuparinen kylkeen. Sitten vappupuolta mulla edustaa 3 eri viehemallia, eli tässä on tätä paksumpaa pulleroa eli jäpittäjää, sitten on klassista Invincibleä muutamassa eri värissä ja löytyy 1 haka siihen kylkeen vielä. Ja näissäkin on oikeastaan sama ajatus, että vähän eri värimaailmaa hakee jokaisesta mukaan, tai vähintäänkin niin kuin jostain vaapusta vähän erilaista. Eli jos me nyt vaikka jäpittäjästä otettaisiin semmoinen oikein räikeä pinkki, niin vaikka näin nyt ei olekaan ihan verrannollisia, pikkasen eri tavalla ui, niin sitten me voitaisiin ottaa täältä Invinciblesta vaikka tämmönen lähemmäs niin kuin luonnonkalaa oleva väri. Mä laitan siihen vielä kylkeen tommosen räikeämmän ärsyvärin. Ja laitetaan tää ainoa hakan edustaja vielä. Tää on muuten semmonen väri, joka on tuntunut toimivan aika hyvin, eli vähän tommonen vähän niinku punertava taimen. Ja sit siitä oikeastaan enää puuttuu lusikkapuolia. Mulla lusikoita edustaa nämä Jämtlandin pitkänmalliset lusikat, eli jos ei olekaan muuta tarjolla, niin laitetaan nämä 2, eli 2 viehekoossa löytyy semmoset. Lusikka on hyvä siitä, että se lentää pitkälle ja vajoaa aika nopeasti usein. Ja jossain tilanteessa niin lusikka toimii huomattavasti paremmin kuin vaikka joku lippauistin. Eli siinä on tommonen viehearsenaali, jolla esimerkiksi hyvin voisi lähteä tunturiin. Ja niitä jonkun verran siihen voi varautua, että niitä saattaa joku jäädä pohjaan, mutta siinä on kuitenkin varaa ja jättää 1-2 pohjaankin ja vielä on vieheitä. Mutta sitten oman kukkaron ja innostuneiden mukaan sitä voi laajentaa sitä väriskaalaa. Vapapuolta, virvelipuolta ei käydä tässä kohtaa sen tarkemmin läpi, mutta jos olet kiinnostunut, niin videon kuvauksesta löytyy tieto siitä ja myös näistä vieheistä tarkemmin, että minkälaisilla välineillä tykkään reissua tehdä. Sarjassa nähtäviä viehe- ja varustevinkkejä on koottu sivulle vapaalajalalla.fi/villi-ja-vapa. Samalla sivulla kannattaa vierailla ihan senkin puolesta, että jokaisessa jaksossa on oma arvontansa, jossa voi voittaa nipun sarjassa nähtäviä vieheitä. Ja osallistua voi tosiaan ton saman sivun kautta. Osallistumisaika on aina seuraavan jakson julkaisuun saakka, milloin alkaa sitten taas uusi arvonta. Eli arvontaan saa ja kannattaakin osallistua aina uudestaan uuden jakson julkaisun jälkeen. Lisäksi vielä lopuksi pääpalkintona kaikkien osallistuneiden kesken arvotaan 13 Fishingin Fate V3 Vapa sekä kasa vieheitä. Joten ei muuta kuin heti jakson perään tonne sivuille osallistumaan arvontaan. He's the king of the mountain, Mr. Feelgood. You got to love him, he runs the neighborhood. He's in my head all of the time. All I wanna do is make him mine. Näin se siis syntyy. Joo, ei tämä oikeasti monimutkainen resepti oo. Mä oon ajatellut, että tää on hyvinkin monimutkainen. Siis ehkä niinku yleisin virhe, minkä tässä voi tehdä, on mennä sinne kaupan pakastealtaalle ja ottaa ne halavimmat ranskalaiset. Ne ei onnistu. Ne jää helposti semmosiksi kylmiksi pötköiksi vaan, mutta kun ottaa sen toiseksi halavimman, niin ne on jo ihan
Voilla tulisi tietysti paremmin, mutta sen verran ajatellaan linjoja, että ei se rautua ole, mutta kyllä tätäkin syö. Ja tämä on nyt se vaihe, missä tekis mieli täältä lähteä napsimaan näitä ja syömään, mutta koitetaan malttaa sen aina. Nyt varsinkin kun osa niitä kuuluu mulle, niin malta mielessä. Joo. Tää saa olla vaikka sinun vasta itse seuraava. Pintavia kaloja bongattu. Se ei oo tyhjä järvi. Kaikkea. Tuolla kävi nyt tuolla vasemmalla. Alkaako mun annos kohta olla valmis? Joo, kyllä se nyt niin päästään kalalle vielä. Tulee ihan syömään. Siinä kaatuu aitaa, kun Mehtämikko kokkailee. Herra on hyvä. Ai että. Otatko ketsuppia? Kaikilla mausteilla kiitos. No niin. Tähän kun vielä kylmän kokiksen sais. Oi, että se kyllä kruunaisi. Tai muumilims. Taisi jäädä autoon. Komeat on grillimaisemat. Voi kauhia. Pääsen käydä tuolla. Laarustiin. Näitä pitäis periaatteessa helpottaa. On sun syli sitten. Joo. Se tuntuu paljon hurjemmalta. On siinä on pelissä jonkun verran. Ei ruumiita tällä kertaa. Nyt olisi se hetki. Nyt se olisi kyllä. Makia, jos jotakin tulisi. Olisi tämän päivän viimeinen valo. Viimeinen mahdollisuus saada kala. Kai meillä huomiseksi aikaa kalastaa, jäähän meillä. No sehän riippuu ihan siitä, että kuinka paljon nukutaan, mutta kyllä nyt ainakin tosta kotirannasta ehtii vielä nakkelille. Olisi kyllä mahtavaa saada tärppiä. Mutta on kyllä ihan hyvän näköinen paikka. Sopivat tuossa tänne. En tiedä, onko se niin, että niistä ainakin niistä pintomisista päätellen ne kalat on vaan tuolla niinku keskellä. Niin, jos on tuolla keskellä, niin ei Ei oikein oo mitään sanottaa. Ei oo oikein toivon. Yritettävää on. Kala! Eikä ihan pienikään. Mitä ihmettä? Sieltä keskeltä pimeyttää. Kato, ihan hieno kala. Mitä ihmettä? Saitko päälle?
Minä kyllä juksaa. En juksaa, kyllä siellä on kala. Ja rautu. Mitä ihmettä? On sulla se... Haavi tuossa selässä. No ei se niin iso ollut, kun tuntui, että taitaa olla vähän sivusta, mutta ei tarvi näin pimeällä pahassa. Ei kun se on taimen. Kato miten pullee pikku taimen. Lihava. Hyvä se kunnossa. Wow. Uskomaton juttu. Me saatiin kala. Sen kalaa. Oi, jotain nää syötään aivan hirveä tankkeri. Tän kokoiseksi. Sen verran oli se silleen niinku odotus päällä, että tämmönen pienikin kala tuntuu aika isolta, mutta siis täällä on niinku ison taimenen raamit. On siis todella tuommoinen. En oo ikinä saanut tällaista Pönää. näin pientä ja pönäkkää. Tai siis näin pienenä on saanut, mutta näin pienellä näin pönäkkää malli. Mun sanotaan ei inhokkiväri, mutta ei suosikkivärikään. Pinkkilotta. Tepon pinkkilotta. Tepon pinkkilotta. Tuntui vähän absurdilta. Piti hetken aikaa miettiä, että onko se kala. En edes muista miltä tuntuu, kun on kalakoukussa. Ai että. Se oli yhteinen onnistuminen. Mahtava homma. Aivan viimeisiä hetkiä. Kyllä minä olin niinkö jo pääpainoksessa kävelemässä teltalle. Voi mahot. Saadaan syödä kalaa tällä reissulla. Hauskan näköinen taimen. Joo, se on ollut ruoka-aikaa kotona, mutta ne on vissiin ruokailee niin kaukana tästä rannasta, että ei ole tavoitettu. Ja jotenkin mä hämäsin, että siinä olisi välähtänyt se valkoinen evä. Joo. Katoin, että rauhoituu. Sallittakoon se nyt, Kyllä kun se oli meille kelepaa. sen verran oli odotusta tossa ladattu. Ei paljon nähnyt. Ja se tuli tuolla aika kaukana pintaan, niin se teki aika ison semmosen... Kyllä niinku luulin kyllä väsyttäväni vähän isompaa kalaa. Joo. Ei sinänsä nyt niinku hirveästi haitannut, kunhan tuli ylös asti, mutta luulin, että vielä voisi olla isompikin. En tiedä, tää oli varmaan viimeinen paikka, minkä ajoin heittää. Ja kyllä mä totesin, että taitaa tulla Kerkee, kävelymatkat. niin. Näkee noi kivet vielä hämärässä. Ja pitää hypätä ton ojan ylikin vielä tai kahlata. Nyt se hyppy on vähän kevyempi, kun on sentään joku kala mukana. Kato, sieltä tulee perässä joku. Kävi kiinni. Olikohan se minkä kokoinen? Ei tullut kyllä sen pitemmän. Joo, se napautti kerran. Joo. Aika jännä. Harvoin seuraa niinku tolleen rantaan asti. Tulisiko se vielä? Näit sä yhtään, oliko se minkä Mä kokoinen? sitä kallaa nähnyt, mä näin vaan se juovan, minkä se Joo. Oh! Kala! Kato! Kato! Siitähän se täräytti. Kato! Mulla ei nyt oota, saavi on tuolla. Molemmille kalat tähän. Ei nyt vielä innostu, mutta ei oo ihan pikkuinen kala. Joo, hyvin se mulautti. Mikä uistin sulla? Lottohan se täällä. Karkkilotto. Karkkilotto. Mistä mä saan sen aavittua? Totta. Tästä. Voi mies. Mahtava homma. Ui, komea. Taitaa olla taimen sekin. Todennäköisesti. Tää onkin jännää täällä pimeässä, kun ei kalastajat näe. En tiedä näkyy GoProssakaan, mutta ehkä meininki kuuluu. Ja kitkan ääni. Mä nyt pysyisi kiinni. Hyvin se vettää.
Taimehan se siellä. Vahvoja kaloja tässä. Nyt pitää yrittää saada silleen, että kala haavi eikä uistinta silmään. Niin sit oltais voiton puolella. Sekin on niinku kokoaan vahvempi. On joo. Terhakkakala. Nyt taitaa tulla. Se on siinä. Hienoa! Molemmille kalat kalattomasta järvestä. Olipa hieno. Tuossa vielä hetki sitten mietin, että näinköhän haavi pääsee edes veteen tällä reissulla, mutta vielä mitä? 2 kalaa. Ja yksi oli vielä näpäytti siinä mulla rannassa. Wow, minkä näkö. Se on niinku On kyllä niinku typistetty joten. niinku siihen olisi pumpattu illalla. Iso pää on kyllä sillä pittuuteen näin. Mahtava homma. Oi mielet. Vielä tuli mullekin kalaa. Aivan uskomaton homma. Kyllä oli tuossa 10 minuuttia sitten niin todella raskas askel. Pääpainoksissa oli marssimassa ja teltalle vaan opaa sieltä yhden kalan nykäsi ja jonkun aikaa vielä sitten yritettiin, että no jos tulisi toinen, mutta siinä vaiheessa kun todettiin, että no viimeiset heitot vielä, niin sitten läheltä rantaa ja tämmönen niinkö mörssäri. Tosi lyhyt, mutta ei oo kaukana kilosta. 800 gramman taime. Aivan todella hieno. Hyvät kyydit antoi kyllä kans. Aamulla syö punalihasta. Wow. Tää oli kyllä hienosti käsikirjoitettu tää meidän systeemi tässä. Tästä kaikki mitä saatais lisää olisi jo liikaa. Ei makiaa mahaan täydetä. Usein kun suunnitellaan retkeä tai vaellusta tuonne pohjoisen vesille tai ainakin tietyille alueille siellä, niin tulee puheeksi kalastusvälineiden desinfiointi ja lohiloinen. Mikä on toi mystinen lohiloinen? Lohiloinen on sellainen lohien iholla elävä hyvin pieni loiseläin. Täällä meidän Itämereen laskevissa vesistöissä niin lohilla on vastustuskykyä tälle loiselle, eli se ei aiheuta niille suurtakaan haittaa, mutta sitten kun mennään tuonne vedenjakajan pohjoispuolelle, eli Jäämereen laskeviin vesistöihin, niin siellä tämä lohiloinen voi aiheuttaa tosi vakavaa haittaa ja suorastaan hävittää lohikantoja. No kuinka yksittäinen kalastaja, niin kuin vaikka minä itse, niin voi vaikuttaa siihen, ettei lohiloinen pääse leviämään sinne Jäämereen laskeviin vesistöihin? Käytännössä desinfioimalla omat kaikki kalastusvälineistönsä ihan saappaista aina venekalustoon saakka ja siimat ja uistimet ja kaikki. Tämän desinfioinnin voi suorittaa monellakin eri tavalla. Tyypillisimpiä on kuivaaminen, pakastaminen tai sitten kemiallisella käsittelyllä. Tuolta Norjasta ja ihan Ylä-Lapista löytyy ihan tämmöiseen kemialliseen desinfiointiin tarkoitettuja pisteitä, missä tämä on mahdollista. Siinä on eilisen kalat. Ei enää ihan kauniimmassa kunnossa, mutta tästä huomaa hyvin, että loppujen lopuksi pituuseroa ei ollut ihan älyttömästi, mutta tää sun kala oli varmaan 2 kertaa niin paksu. Oli kyllä pulleja. Tän mun kalan paksuus selvisi, nimittäin se oli mätikala, eli meikäläinenkin pääsee ensimmäistä kertaa nautiskelemaan taimenen mädistä. En ole koskaan sitä aiemmin syönyt. Tästä työergonomi puuttuu tähän kokkausasentoon. Piti löytää tämmönen mahdollisimman hyvä tuulensuoja, rakenneltiin tähän tämmönen kenttäkeitti. Äärimmäisen hyvä. Ja niin sitä vaan, vaikka pahalta näytti, niin sitä vaan meillä punainen pile paistuu pannuun. Tuota kutsutaan työvoitoksi. Kyllä.
On kyllä upea paikka. En tiedä miten hyvin kamerassa erottuu nuo mittasuhteet, mutta aika iso on pudotus. Kuvataan tonne vähän, että mittasuhteeksi tonne Mikon suuntaan, niin missä se lie jossain täällä palloilee. Pudotusta on. There's no time for you. Burn the oil so true. Feel the rise inside there. We look down the sun. Komeet maisemat! Vajaa 2 vuorokautta sitten istuttiin tällä samalla kivellä ja oltiin suunnistamassa tuonne. Ja otettiin semmonen haaste, että löydettäisikö 2 päivän reissun puitteissa rautu. Ei löytynyt. Se haaste osoittautui meille liian kovaksi, mutta ei kuitenkaan ihan vihkoon mennyt, että sieltä lopulta sitä punalihasta löydettiin kuitenkin. Taimenet miehen, se kyllä oikeasti pelasti tämän reissun. En muista, että olisin koskaan noin karusta Tunturijärvestä taimenta nostanut. Vähän yllätyin, mutta plussalle jäätiin ehdottomasti. Ehdottomasti. Ja tästä sitten kohti seuraavia reissuja toivotaan pikkasen kireempiä. Kyllä, molemmille mielellinen. Ei muuta, kiitos paljon reissusta. Todella paljon sulle kiitoksia. Jatketaan. Seuraava jakso ilmestyy taas viikon päästä ja sitä odotellessa muista käydä osallistumassa arvontaan ja poimimassa samalla tuotevinkit tuleville kalareissuille osoitteessa vapaalailla.fi/Villi ja Vapa. Joka jaksossa aukeaa siis aina uusi arvonta ja arvotaan myös uusi palkinto. Ja erityiskiitos jakson vieraalle Mehtä Mikolle. Käykäähän ottamassa miehen rauduntuoksuiset videot ja kanava tilaukseen, jos ei vielä ole.